Tässä MTV-uutiset live. Suomen kannattaisi hakea NATO-jäsenyyttä, arvioi MTV-uutisten kansainvälisen politiikan asiantuntija Risto E.J. Penttilä. Penttilän mukaan Venäjä on tällä hetkellä heikoilla ja nyt olisi Suomelle oikea aika tehdä liittymisratkaisu. Penttilä arvioi, että Venäjän kiusanteko Suomea kohtaan pahenee edelleen. Oikeastaan mitään ei voi sulkea pois. Että lähtökohtana mun mielestä pitää olla nyt, että kun me mennään NATOon, me mennään sinne omalla riskillä. Ja se riski on mun mielestä sellainen, että se ehdottomasti kannattaa ottaa. Suomella on riittävän kova puolustus. Venäjä on niin heikossa tilanteessa, että meidän tulee tämä riski ottaa ja hoitaa Suomen turvallisuus. Mutta siihen liittyy riskejä. Tämä on avoimesti sanottu. Mitä ne riskit sitten tulee olemaan? No, tämän tyyppisiä palvelunesto- tai muita kyberhyökkäyksiä varmaan tulee tuonne rajalle vieläkin. No, paljon ei mikään kulje enää, mutta kaikki, mikä kulkee rajan yli, siihen kohdistuu varmaan suomalaisiin yrityksiin, jotka yhä edelleen on Venäjälle, kohdistuu kiusantekoa. Mutta pääasia on se, että numero yksi, ollaan valmiita, numero kaksi, ei suljeta mitään pois. Onko sotilaallinen isku mahdollinen? En pidä sitä mahdollisena, mutta on ihan varma, että Suomen sotilaallinen suunnittelu varautuu tähän. Ja se, että näin tehdään, on oikein, koska samalla nostetaan sitä kynnystä ja varmistetaan, että semmoista ei tule.